Morjes! Tervetuloa vapaalle. Tällä kertaa me ollaan Henkan kanssa tultu tänne West Shootersille ja lähdetään ampumaradalle kokeilemaan ihan oikeita aseita. Pum pum. No pum pum, niinpä. Voisitko Henkka tähän alkuun, kun mulla ei ole mitään kokemusta aseista siis koskaan, ollut kuula-ase, niin sä voisit varmaan tähän alkuun kanssa myöntää sitten ihan rehellisesti heti, että sä oot kokeneempi. Voi mitään nöyryytystä, koska olisi ollut niin kiva voittaa sut ihan puhtaalta pöydältä, mutta joo, mulla on ase. Mulla on 9mm CZ5 ja olen kyllä ampunut kohtuullisen paljon. No niin, okei. Eli meillä on sellaiset tosi niin kuin tasapuoliset nämä lähtöasetelmat. Mun mielestä on. No niin, no mutta ei se mitään. Mun mielestä mä oon ihan ylpeä sillä, että mä oon kokematon ja lähden harjoittelemaan ihan niin kuin nöyrästi ottamaan oppia sultakin mielellään. Joo, me lähdetään myös kabailemaan ja kaikkea muuta hauskaa, mutta tässä välissä käydään treeniasioissa. Yes. Ja näin me ollaan tultu taas tänne Helsingin Jujutsu-klubille tutustumaan uuteen kamppailulajiin. Ja aiheena meillä on tällä kertaa brassijujutsu. Auvo, täällä mun seuranani jälleen kerran ammattilaisena sitten kertoo, mistä tässä on kyse. No brassijutsu on niin kuin nimikin sanoo, se on brasilialaista jutsua ja se on Brasiliassa kehitetty. Ja se on jutsun tyylisuunta, jossa kamppaillaan lähinnä matossa. Ja Brasilian jutsu tuli kuuluisaksi tuossa 90-luvulla siitä, että nämä brasilialaiset lähti tuonne Jenkkeihin ja otteli näitä vapaaotteluita ja he osasivat käyttää tätä omaa vahvuusaluettaan siellä hyvin hyväksi ja hallitsivat siihen aikaan näitä tämmöisiä vapaaottelumaailmaa ihan täysin. Okei, sieltä lähtöisin. Miten se on sitten Suomeen rantautunut? No Suomeen se on rantautunut oikeastaan useampaakin kautta, että oli ihmisiä, kun oli harjoitellut sitä mukaisesti kai USAssa ja sitten minulla oli myöskin omat kontaktit sitten tuonne Brasiliaan. Me järjestettiin täällä ensimmäinen Brasilian jutsu-leiri, jolloin tuli 2 brasilialaista maailmanmestaria käymään täällä Helsingin jutsuklubilla ja opettamassa. Mahtavaa, milloin se oli? Tämä oli 90-luvun, olisikohan ollut 98. Okay. Kuinka nopeasti se sitten kasvoi täällä Suomessakin toi suosio? Että... Se on kasvanut ihan räjähdysmäisesti, että sitä harrastaa nyt joka puolella Suomea. Ja tässä kun oli viimeksi Suomen mestaruuskilpailut, niin siellä taisi olla peräti 300 osanottajaa, jos oikein muistan. Aika mahtava määrä. Kyllä. Joo. Onko naisia ja miehiä? On naisia, mutta valtaosa on miehiä, mutta on naisia. Meillä on naisia, kun on pärjännyt hyvin. Meillä on jutsuklubillakin, kun on saavuttanut EM- ja MM-mitaleita. Minkälaisia erilaisia vaatimuksia sitten tarvitaan aloittelijoille, että onko mitään, miksi ei saisi harrastaa brassijujutsu? No, normaali terveys riittää. Brassijutsu on siinä mielessä aika kiva laji, että se ei ole sillä tavalla repivä. Sitä pystyy vähän vanhempanakin harrastamaan aika mukavasti, kun siinä pötkötellään tuo matossa ja rakennellaan erilaisia tilanteita ja tehdään niillä, että siinä ei ole sitä niin kuin esimerkiksi jossain judosta, kun otetaan hiastakin ja 2 miestä nykäisee eri suuntiin, niin toiset aina irtoaa jotain. Raajat lähtee liikkeelle. Mitkä on teidän nuorimpia harrastajia, minkä ikäistä? Meillä on 14-vuotiaat on meidän nuorimpia, sitä nuoremmille meillä on, koska tässä on paljon kuristuksia ja tämmöisiä kuristustekniikoita, niitä ei oikeastaan saa opettaa alle 14-vuotiaalle, että henkitorvi on näillä nuorilla tai lapsilla sellaista kimmosaa rustoa, että se voi jäädä sinne läjään, kun sitä puristaa. Minkälainen tunti on rakenteeltaan? Alkujumppaa ja... Alkujumppaa ja sitten näitä tekniikoita ja sitten Brasilian jutsussa on kaikkiin harjoituksiin sisältyy aina sitä ottelua matossa. Aivan. Onko mitään erilaisia tasoja sitten näillä ottelijoilla? Nämä on jaettu erivärisillä vöillä. Aloittelijalla on valkoinen ja nämä etenee sillä tavalla, että sitten on näitä mustia vöitä. Mustia vöitä on Suomessa muutama. Muutama. Kuinka nopeasti sitten pääsee etenemään tuonne mustalle? No kyllä ne taitaa nopeammat olla semmoista 6-7 vuotta täällä Suomessa, kun on siihen päässyt. Ja siellä on vähän erilaiset nämä vaatimukset kuin näissä muissa laissa. Siellä on sitä kilpailua ja muuta sitten. Eli ihan periaatteessa sen mustan vyön takia lajin pariin saapuvat, niin varmaan kariutuu aika nopeasti treeneissä pois. Kyllä joo, se on pitkä tie. Kyllä siitä pitää pitää tästä itse harjoittelusta ja se tulee siellä kaiken lisänä ja kylkiäisenä sitten tämä musta vyö.
Jos innostuitte siellä kotonakin lähtee kieriskelemään ja treenailemaan näitä kamppailulajeja, niin jujutsuklubi.fi nettisivuilta pääsette tutustumaan. Näin me ollaan tultu tänne maan alle West Shootersiin aika mielenkiintoisiin olosuhteisiin, nimittäin ammuntaan tutustumaan. Markku, kerropas vähän lisää, että miten tämä toiminta täällä oikein pyörii sitten? No asiakkaat tulee tänne ja uudet asiakkaat, jotka on ennen ampunut, niin niille pidetään turvabriefi ja seurataan vähän niitä ihmisiä noin muutenkin. Ja sitten ne viedään ampumaan ja pienoispistoilla kaliberi 22 on se, millä täällä aloitetaan. Että kukaan ei saa ensimmäisenä aseena mitään 9 millistä eikä hirveätä mitään. Rytkyä, Vaan sillä 22 katsotaan, että miten toimii tuo radalla. Okei, ja se on semmoinen joku käsiase? Joo, se on niin kuin pienin. Okei, joo. Onko teillä teillä on aseita täällä, mitä sitten te käytätte tässä kouluttamisessa? Joo, ja vuokrataan niitä. Vuokraatte? Okei. Milloin te olittekaan perustanut? 98? 95 on perustettu tämä kerho ja 98 joulukuussa aloitettiin täällä ampuminen. Okei, joo. Minkälaisia erilaisia kaikkia tunteja täällä on? Siis tänne voi tulla ihan aloittelijat, sitten täällä varmaan käy jotkut harrastajat ja täältä varataan aika ja sitten... Viranomaiset käy, että tiistai-päivä on vähän niin kuin viranomaispäivä, että silloin niitä käy täällä. Joo. Poliiseja ja tullin henkilökuntaa. Okei, no miten esimerkiksi me nyt, kun tultiin tänne ihan maan aloittelija, Henkalla nyt on vähän kokemusta aseista jonkun verran, niin miten me lähdetään nyt liikkeelle? Mitä me tehdään? No, me mennään tuonne radalle ja siellä mä kerron, miten siellä radalla toimitaan ja miten ne aseet toimii. Joo. Ja siitä se lähtee, että ei se sen kummempaa ole. Ei se sen kummempaa ole. Ja kaikille annetaan joku semmoinen, niin kun mullahan ei ole mitään tietoa siitä, että miten sitä asetta käsitellään, miten sitä pidetään, niin te sitten opetatte ja neuvotte kaikki niin kuin ihan alusta asti ja käydään sitten. Onko tuolla minkälaisia sääntöjä sitten tuolla radalla sitten? No siellä on tietenkin sääntöjä, siellä on monenlaisia. Meillä on semmoinen paperi, minkä joutuu ampuja täyttämään ennen kuin se menee ensikertalainen. Niin siinä on ne perussäännöt ja sitten lisää kerrotaan sitten tietenkin siinä, kun pidetään se turvabriefi. Aivan. Mutta niin siellä on niin perussääntöjä on se, että pyssyn piippu on aina tuonne taululle päin. Ja sitä käsitellään aina niin, että se olisi ladattu. Eikä pyöritellä sitten siellä. Joo. Silloin kun joku on taululla, niin aseisiin ei saa koskea. Ne on semmoisia pääjuttuja, mitä täällä on. Okei. Mutta ne selvii sitten tuolla radan puolella. Mites onko meillä sun valvonnassa mahdollista saada Viiville joku järeämpi laite kokeiltavaksi? No ensikertalainen niin saa ampua sillä 9 millisellä. Ja sen aikana kun ampuu sillä, niin me seurataan, että miten se homma menee. Jos se menee hyvin, niin sitten voidaan harkita semmoista isompaa, mutta että yleensä se pysyy siinä 22. Joo, ei mietitä vielä niin pitkälle. Et Henkka tässä jo miettii kaikkea hyviä, hauskoja kuvia sitten, mitä saisi aikaiseksi, kun mä siellä tusahtelen toisiin suuntiin potkua, niin tietysti. Minkälaisia asioita nyt kannattaa sitten aloittelijana panna merkille ja muistaa, kun lähtee tonne, niin siitä ihan aseesta ja muuten tosta? No, siinä ampumisessa on niin kuin se tärkeä juttu, että se sormi ei ole siellä liipasinkaaressa, vaan vasta sitten kun on tähtää tauluun ja on päättänyt ampua, niin sitten vasta sormi liipasinkaarelle. Ja aina se piipuu tuonne taululle päin. Ne on ne tärkeät jutut. Ja jos tulee ongelmia, niin silloin se ase pöydälle ja käsi pystyyn, niin silloin tämä valvoja tulee sitten katsoa, mikä siinä on hätänä. Kuulosuojaimet ja suojalasit, niin ne on tärkeät. Ja tärkeää on myös se muistaa, että niitä ei ota pois päästä silloin, kun on itse ampunut. Siellä toisessa loosissa vielä paukutellaan. Niin, kaverit ampuu siellä. Niin. Ja nämä kuulosuojaimet ja lasit saa myös täältä ne on sitten. Täältä kanssa, joo, eli ei tarvitse olla omasta takaa tällaista varustusta. All right. Mennään käymään mainoskatkolla tässä välissä ja sitten me siirrytään tuonne radan puolelle. Apua! Miten mä saan... Ai kauheeta, kun mun kädet väsyy. Sorry.
Tervetuloa takaisin vapaalle tänne West Shootersiin. Me ollaan Henkan kanssa ja Markun kanssa tultu nyt tänne ampumaradalle ja saadaan pientä turvallisuuskoulutusta tähän alkuun. Joo, mitäs meidän tulee tietää, kun alamme ampua? Mä kerron tämän koko pitkän story. No niin. Joo. Mä esitän tässä nyt taulua, kun mä en voi sinne päin osoitella tätä pyssyllä. Joo. Aina nämä pyssyt pidetään tuolla pöydällä näin päin. Tätä hylkyaukko on ylöspäin, niin silloin aina lukko on auki. Silloin tiedetään, että ase on tyhjä ja lipas on siinä vieressä. Ja sitten kun aletaan ampumaan, niin huudetaan ensin, että suojataan näkö ja kuulo. Ja sitten pannaan nämä silmälasit ensin päähän ja sen jälkeen pannaan kuulosuojaimet päähän. Ja kun ne on tehty, sitten mä huudan, että saa ampua ja sitten vasta saa koskea aseeseen. Ja sitten otetaan ase pöydältä ja lipas. Se lipas menee sinne näin päin sinne sisälle. Ja se menee sinne ihan pikkurillillä painamalla ihan näin. Ja sitten kun se on siellä sisällä, niin ilman eri käskyä, niin sitten painetaan tätä vipua tästä ja sitten painetaan alaspäin. Eli näin, se vie ton patronan tonne piippuun ja nyt se on valmis ampuun tää pyssy. Sitten kun saat ampua ne kaikki 5 kutia, mitä siellä on, niin tää luistii jää automaattisesti tänne taka-asentoon. Sitten kun siellä ei ole enää niitä. Niin, ja sitten otetaan lipas pois, niin se lähtee tästä vivusta, sitä työnnetään tonne päin, eli näin. Ja ase näin päin sinne pöydälle ja lipas siihen vierelle. Joo. Ja sitten nopeuttamiseksi niin tullaan heti loosista ulos niin, että tämä ammunnanjohtaja tietää, että on ammuttu. Että ei jäädä tänne loosiin seisomaan turhaan. Varmaan tätä kannattaa varoa, kun ei ole ennen ampunut, ettei käy niin, että tulee käsille toi tosta. Mä oon nähnyt semmoisia mitä suorituksia, sä tarkoitat? On tuo vasen käsi lähtenytkin johonkin tähän päälle. Niin, siinä on justiin se, että peukalot pitää olla samalla puolella, asettaa ei tällä tavalla ristissä. Toi pamauttaa. Tää liikkuu joka laukauksen jälkeen edes takaisin tuossa. Joo. Apua, mitä jos se osuu mua naamaa? Okei. Ei tää veny niin pitkään. Ai niin, kun se oli tuolla se ase. Niin. Jos se on tää, niin Ai että. Meillä on onneksi ammattilainen paikalla. Niin, näin ei pääse käymään. Onneksi. Sitten jos tulee jotain ongelmia aseisiin, laukeamattomia patronoita, poikittaissyöttöä, mitä hyvänsä, niin ase pöydälle ja käsi pystyy, niin tämä valvoja tulee ja tekee sille sitten asianomaiset korjaukset. Ja tärkeä koko jutussa on se tosiaan, että se piippu pidetään tuonne taululle päin ja sitä ei lähdetä tuota loosista mihinkään sen pyssyn kanssa. Eiköhän oteta vähän harjoituslaukauksia ja hän voi kertoa sitten miltä se touhu näyttää. Ja sen jälkeenhän meillä on jonkunnäköinen pieni kilpailu, kuten tapoihin kuuluu. Joo, niinhän meillä on. Lähdetään harjoittelemaan. Sitten kisataan. Kuulenko mä sua sit, kun mä laitan näin? Kyllä sä kuulet. Just. No ei. Mä kuulen No kyllä sä kuulet, mä menin soukki. Ai jaa. Sä huijasit mua. Apua! Tää on ihan sairaan vaikeeta. Apua! Miten mä saan... Ai kauheeta, kun mun kädet väsyy. Katohan. Siis ai näistäkin tulee jotain pisteitä, näistä mitkä menee ohi mustasta. Tulee. Ai kato, mä luulin, että niitä ei lasketa. Et mun mielestä mä luulin, että vaan tää on se, mihin pitää osua. 16 pistettä. Siitä on hyvä mennä ylöspäin. Kyllä. Ei jee! Nyt sun täytyy paikata sitten. Laittaa musta tohon ja sitten jos et sä halua mustaa tänne, niin sä paat sen sinne takapuolelle, niin se on niin kuin nätimmän näköinen. Millä tärroilla? Näillä tästä. Jaha. Eli mä laitan tohon mustan. Ja sitten tauluille. Kato, sä oot ihan pro. Kato tota. Vihdoin löytyy joku asia, missä mä pärjään sulle. Höpö, kun sähän oot niin monessa hyvää. No ja just, pärjännyt ihan loistavasti. Joo. Mä oon hävinnyt melkein kaiken tässä sarjassa, mitä ollaan kilpailtu No ehkä Viivin kanssa. moottoriurheilussa, mutta kyllä sä olit sisägolfissakin parempi. Joo, se. Toi on hyvä tulos. No niin, sit alkaa kilpailu. 2 kertaa 5 laukausta. Suojataan näkö ja kuulo. Tää on niin jännittävää.
Heippa! Onnea matkaa! Kiitos! No niin, tauluilla ihmettelemään. Ammu mihin sattuu, kun en osannut. Oho! Oho! Tää on niinku... No joo. Ihan semimielenkiintoista. Me jäädään laskemaan näitä pisteitä tänne ja te käytte tuolla kauneusklinikalla tässä välissä. Nähdään kohta. Terve. No niin, terve. Moikka. Terve. Mitä sulla kuuluu? Kiitos, hyvä. Tulitko Silloin puhuttiin, kun juteltiin ensimmäisen kerran, niin puhuttiin siitä, että oltaisiin voitu tasoittaa näitä otsajuonteita, mutta sä sanoit, että niitä on niin vähän, että niitä ei kannata tällä hetkellä tehdä. Ja sä ehdotit sitten, että yksi vaihtoehto voisi olla, että laitettaisiin tähän poskiin tätä Restylania. Joo. Saataisiin vähän niin kuin sitä kasvojen muotoa kohotettua. Niin jos me nyt sitten kokeillaan sitä. Aloitetaan niin kuin poskesta. Aloitetaan siitä. Okei, tehdään niin, että mä laitan sulle sitä Restylan perlania, sitä paksumpaa ainetta. Joo. Ja ensin laitan sulle puudutusta, Joo. putsaan ja sitten pistetään. Laitetaanko riittävästi puudutusta? No, tää ei kyllä sattuu paljon. Mitäs toi huuli yläraja, että sä haluat sä niinku sitäkin? No, jos sä oot sitä mieltä, niin voidaan siihen ehkä ihan vähän kohottaa. Joo, okei. Ja semmoinen, itse huomasin, että mun mielestä niinku tää mun oikeanpuoleinen poskipää on niinku luonnostaan hieman niin matalampi. Laitetaan nyt puudutuksen ja Selvä. sitten niinku sen kanssa on niinku joku 10-15 minuuttia sitä aletaan laittaa. Okei. Kerrotko sä mulle samalla, mitä sä teet? Tietysti Joo. kerron, että... Joo. Mutta nyt laitetaan sitä puudutusta. Sitten putsaan, että... Otetaan ihan niinku sitä puudutusvoidetta. Joo. Miltä tuntuuko paha? Ei tuntu paha. Ja sitten jatketaan. On pientä veripisaraa nyt tuolla. Ups. Noin, se on siinä. Se on aika nopea. Joo. Se ei tuntunut oikein miltä. No. Sitten mä hieron vielä lopussa. Joo. Noin. Oliko paha? Ei tuntunut yhtään miltä. Nyt katsotaan yhdessä, Okei. miltä toi näyttää. Eli toki tuo huuli on vähän turvoksissa vielä. Aivan. Joo, mutta mun poskipäät on vähän niin kuin nyt. Joo, tässä vähän selkeästi korkeammalla. näkee, että poskipäitä on, Joo, tähän on tullut pyöreyttä lisää. näin on. Miten sitten nyt, kun tämä toimenpide on tehty, niin minkälainen on sitten odotettavissa huomenna? Huomenna Onko sä saat siinä- olla vähän turvoksissa. Joo. Sen takia mä yritän välttää saunomista, niin kuin Joo. joku, sanotaan 4 päivää ainakin. Ja muuten ihan normaalisti, niin kuin mitä sä oot ennenkin, juo, syö, miten niin kuin ennen. Niin. Näin. Onko jotain, jos tulee jotain hälyttäviä merkkejä, että pitäisi ottaa yhteyttä? Toki jos tulee joku sinne paikalle, jotain semmoista, mitä niin kuin tuntuu oudolta, saat Joo. soittaa. Joo. Mutta
toi on niin mennyt kaikki hyvin, ettei ei näy mitään semmoista paha merkkiä. Ja jatkohoidosta varmaan puhuttiin. Sä toki voit miettiä, että mitä sitten jatkossa, että ne silmät voi vähän vielä käydä läpi sitä botoksilla. Joo. Joo. Oikein tyytyväinen, kiitoksia. Joo. Eli nyt ollaan tultu takaisin ampumaradalle ja käydään näitä pisteytyksiä ja lopputuloksia pikkasen läpi. Kyllä. Miltä ne näyttää. Markku, kerropas meille nyt asiantuntijana ja opettajana. Sulla on mennyt eteenpäin tää homma aika pitkin askelin. Noniin. Siinä on 3 mustalla ja 2 ysiäkin, että nyt on mennyt ihan hienosti tää. Oi, katohan, niin onkin joo. Lisää treenistä vaan, niin on kaikki tuolla mustaa. Tääkin on aika lähellä mustaa tuo jo. Niin, toi yksi on karannut jonnekin. Joo. Joku muu varmaan ampunut. Niin on, eihän nyt minä ollut. Niin. Sinnekö se meni se yksi mun kadonnut laukaus tuolta? Niin just niin. Siis erittäin hyvä, täytyy tässä sanoa. Että... Siis mä oon vahingossa ampunut vaan tonne sun tauluun, kato noita. Okei, joo. Selitys se on tuokin. No ei sentä. No niin. Katsotaan mitä Henkalla täällä on, siis ihan loistavaa. Ne on ihan hyviä. Ihan hyviä. Sun täytyy oppia ottamaan kuule positiivista palautetta, Henkka. No, nyt on todella hyviä. Hieno, hyvä. Siis niin, aivan ainutlaatuisia. No on. Tässä kun kasaa vaan siirtää tähän, niin se olisi kaikki tuo 10 suurin piirtein tää. Vähän oikealle vetää tää homma. Niin, mutta sulla on tommonen, tiiäksä, oikeesti ihan kunnon tällainen sykkyrä. No sykkyrä. Niin kuin tässä mulla on tommonen kauhean hajallaan tuolla. Me tossa juteltiin justiin, että tännehän pääsee ampumaan kohtuullisen mukavasti tossa pitkin viikkoa. Niin, joo. Niin. Täytyy tulla treenaa. Nimenomaan. Tuutko mukaan? Tulen. Siis todella mielelläni. Kyllä tää on tosi koukuttavaa ja niin kuin sanoit, niin jos kerran tämä on mahdollista oppia minunkin, niin kyllä ehdottomasti. Joo, mutta näissä merkeissä oli erittäin hauska täällä pyöriä. Ensi viikolla taas sitten uusia juttuja. Ensi viikolla vedellään karting-autoilla. Ja taas otetaan kisaa. Mulla on hillitön itseluottamus sen suhteen, koska se on moottorikulkuneuvo ja minä olen mies. Ai jaha, no. Tää on hyvin mielenkiintoista. Nähdään ensi viikolla. Moi moi! Moikka. Miltä tuntuu? Aika hyvin se heilahtaa.